No, eikö kahvia saa rauhassa? Juu, mitä se sua haittaa, Reed? Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä, ja tutkimukset maailman suurimmassa vesivahingossa jatkuu. Tämä on itse asiassa toinen kerta, mä nyt on ihan rehellinen teille, tämä on toinen kerta, kun mä aloitan tämän session. Mä eilen yritin kuvata, mutta ei hitto, siitä ei tullut mitään. Mä en saanut kuvata rauhassa, mun piti jatkuvasti aloittaa kuvaus uudestaan. Ja mä vielä niin kuin kirsikkan ja kakun päällä ryssin tässä pelissä ihan huolella, joten me nytten tehdään tää peilikeissi loppuu, jonka jälkeen me sitten jatketaan tätä päätarinaa. Eli tällä hetkellä meidän tilanne tässä koko Bethany ja peilien seikkailussa on se, että Bethany broke out of the asylum. Her next stop seems to be a factory called the Randall Glassworks in Salvation Harbor. She thinks the answers have been there since the last century. Ja koska mun aivot kävi eilen jotenkin ihan helvetin hitaalla, niin mä yritin mennä vaan Salvation Harboriin löytämään ton mestan, vaikka munhan pitää mennä tietenkin selvittämään, missä se on. Ja jotta me saadaan selvitettyä, missä se on, meidän pitää mennä tänne, ei universitiin, vaan tänne kaupungintalolle, City Hall. Ja onneksi tässä on vieressä Fast Travel Pointti, niin voidaan mennä sitten sillä. Meillä on myöskin tää meidän Problem Solver 9000 tällä hetkellä mukana. Tää on hyvä tää. No niin. Saatana, me selvitetään tää peilimysteeri, vaikka se olisi viimeinen keissi, mitä me tehdään. Tosta matkustetaan tonne. Eli kyllä, nyt me tiedän, mitä tehdään. Me saadaan tää keissi nopeasti loppuun. Ja mä yritän olla tekemättä tälleen jatkossa, että mä olisin mennyt keissin ennakkoon, mutta mä sitten vaan kuvan sen uudestaan. Se ei vaan olisi ollut hyvässä sessio. Siis joku ei klikannut. Joku ei vaan toiminut. Mä menin niinku mun aivokapasiteetti pyöri 50% eilen. Ja mä haluan kuitenkin, että te niin kuin voitte katsoa sisältöä, mihin itsekin olen tyytyväinen. Olen aivan rehellinen, se ei mennyt yhtään putkeen eilen. Oi! Täällähän on lempeä katumuusikko samantien piristämässä meitä. Oi! Oi hitto! Ota. Oh, vähän voidaan vetää hemmetti DJ-keikkaa tässä sivussa, niin saadaan siitä sitten vielä vähän ekstra pätäkkää ja skillpointteja. Hei, skillpointteista puheen ollen, mä haluan kysästä teiltä nopea jotain. Mä sain semmoisen idean, että kato, kun meillä on ne Letters from Oakmont tehtävät, ne useat lukuiset kirjeet, mitä se hotellinomistaja meille antoi, ja kun ne on pitkin tätä kaupunkia, niin jos mä pelaisin ne, niin kun mä kuvaan, kun mä pelaan ne itse kaikessa rauhassa, ja sitten mä editoisin ne niin kuin silleen yhdeksi pätkäksi, että sinne niin kuin nopeasti käytöstä kaikki paikat läpi, näkyis mitä siellä on, luettaisiin ne tekstit sun muut, niin saataisiin se niinku pada ping pada pum nopeasti, tavallaan nopeasti videolla pois alta. Me saataisiin ne kaikki expat sun muut siitä, ja sitten ne ei enää haittaisi meitä täällä meidän Casebookissa. Se on tää Letters from Oakmont, tää, mistä me ollaan yksi tehty. Niin mä ajattelin, että se olisi ehkä hauska tapa hoitaa se. Ei tarvis katsoa silleen niinku monen monta osaa, missä mä vaan juoksen ees taas tätä kaupunkia. Ajattelin, että se varmaan olisi kiva. Mitäs täällä on? Halo? Okei, mennään katto. Hello? Anybody home? Oho, kato. Antipsykoositabletteja. Onks täällä mitään? On vähän vetoisaa tässä kämpässä. Kattokin vuotaa. Oho, aija, selvä. No niin, päästään testaamaan meidän boomstickia sitten. Bitch! Okei, No hitto, ei se nyt oo ihan niin tehokas kuin olisin oottanut. Kuole paska. Oh my god. Umpikuja. My favorite. Käytä se! Sehän sessio alkoi hyvin. Onks toi eka kerta, kun me ollaan kuoltu? Ehkä? Voi hitto. Meillä on tommonen hieno vipuhaulikko, mutta se ei olekaan ihan niin tehokas kuin odotin. Mä ajattelin, että se olisi ollut sen niinku Problem Solver 9-tonninen, mutta ei se nähtävästi ole. Se on tommonen Tickle Machine 5000. Siihen kyllä taitaa olla skilli olemassa, että sen damagen saa isommaksi, niin sen voisi periaatteessa sitten priorisoida, koska jos meillä on haulikko, niin sen pitää tehdä mitä haulikon kuuluu. Sen pitää räjäyttää kaikki horisonttiin, minne sillä osoittaa. Ja nähtävästi mun kaveri Atte laittaa mulle Steamissä viestiä, että muista sanoa, että hey guys, remember to like, subscribe, comment and commit vehicular manslaughter on ketamine like a gamer. Mitä?
Miksi? Hetkinen, eihän tää vaan... Ah, no se heitti meidät tähän kaupungintalolle sopivasti. Mutta, no... No jaa, hei, kato tossa. Onks tää... Jes, nyt meillä on fast traveli suoraan tähän, loistavaa. No, se talo nyt on jossakin. Se on kai itse asiassa tossa suunnassa. Ois se nyt kiva kyllä saada kaikki se luutti siellä, jos siellä jotain on. Itse asiassa ihan vaan, jotta me voidaan luutata tässä sessiossa joskus, niin craftaillaan vähän kamaa. Tosta vaikka tommonen ansa, tehdään näitä juttuja. Kuteja toho, tehdään otetaan siihen haulikkoa täynnä. Tohon pistooliin, sillä voi vetää sarjaa sitten niinku pam pam pam. Ja tällä voidaan olla lännen nopein. Hyvä! Unohtaa välillä nimittäin, kun unohtaa craftailla noita juttuja, niin se johtaa sitten siihen, että aina kun yrittää luuttaa jotain, niin se on niinku, että aah okei, okay, resurssit täynnä, en voi ottaa. Ja sitten ne menee periaatteessa ihan hukkaan. Ai että nää latausruudut, tästä mä tykkään. Mä oon yrittänyt onkia niistä kehittäjistä, tän pelin kehittäjistä nytte. Hei, morjes, mä tulin tsekkaa. Stop bothering me, newcomer. Haista vittu, sun röyki ei oo päällä. Tai kyllä se nähtävästi savua tulee. Okei, en oo ammattilaistupakoija, niin en ala arvostelemaan. Mut niin, otas etsitään säkkiä se paikka. Elikkä se on Soul and Mirror, Bethany's Next Step. Elikkä her next stop seems to be factory called Randall Glasswork in Salvation Harbor. Okei, elikkä otetaan Enterprises, elikkä yritykset. Sitten otetaan District, elikkä Salvation Harbor. Ups, Salvation Harbor. Ja otetaan sinistä last century, eli se on, jos nyt on 1900-luku, niin silloin se on 19th century, tosta ja siitä. Siitä saadaan osoite. Hyvä, lyödään tää tuonne karttaan, niin voidaan sitten lähteä matkaan, niin mä voin jatkaa mun paskan jauhamisia. Casebook, tosta, place on map, eli Southern Salvation Harbor, Skipper Road between Eel Street and Kalmshul. Salvation Harbor... tämähän se on. Eiku toi on Reed Heights, vaan ihan väärässä paikassa. Tuo Shell siellä, kato. Okei. Okay. Eel Street, Kalmshul Street. Missä se on? Eel Street. Tuolla. Tuossa on Eel. Skipper. Skipper Road between Eel Street, Kalmshul. Missä Kalmshul? Tuolla. Eli Eel, Kalmshul. Tossa noin. Se on jossakin tossa. Joo. Skipper Road. Make sense. Niin. Mä oon seurannut tätä Sinking Cityn kehittäjien Twitteriä ja ne postailee siellä vähän väliä kaikenlaisia fanartteja sun muita. Mä oon yrittänyt siellä vähän onkin niiltä, että hei, että tää on oikeesti aika siisti peli, että mä tykkään tästä tarinasta ja tälle ihan sikana, mutta onks mitään uutisia sitä tulevasta patchista, mikä fiksaisi näitä asioita? No, ja useat muutkin kyselee siellä, mutta ne ei tunnu vastaavan kellekään. No yksi päivä, kun mä menin sitten katsoa, että okei, ne oli postannut taas jotain uutta, mä menin katsomaan, että mitäs tällä kertaa, niin juman kautta ne ilmoitti Switchportin tästä pelistä. Niin kuin, että hei, iloksemme voimme ilmoittaa, että Sinking City on tulossa Switchille. Mietin vähän silleen vaan, että tämä PS4 Pro-versio tällä hetkellä pyörii samalla tavalla kuin mitä voisi Switch-peliltä odottaa. Ja kelatkaa, mitenkä kosmisen kauhea tämä suorituskyky on Switchillä. Siellä oli muutkin kommenteissa silleen, että jospa nyt hei millään viittisitte fiksata näitä muita konsoliversioita ennen kuin tuotte sen Switchille. Hemmetti sentään. Tai ehkä sitten kun se lopulta julkaistaan Switchille, niin sitten patch julkaistaan konsoleille, jotta tyypit, ketkä on omistanut pelin julkaisusta asti, pääsis pelaamaan sitä kunnolla. Nää. Oi voi, kyllä tätä pelaamaan pystyy, mutta hitto vie. Kyllä se... Julkaisisivat sen perhanan patch. Mä varmaan oikeasti joka sessiossa oot maininnut, että mistä vitusta sinä tulit, Homer Simpson? Tai bootleg raakapete turmion kätilöitä laulee. Eikö se ollut raakapete tai raakapee, joku semmonen? Quits, mitä? Okei. Okay. En mä sua tuijottanut kyllä. Halusit ite vaan huomiota selvästikin. Terve, Marco Repairs. Tästä vene. Ja sitten tällä veneellä mennään vasemmalle, ja sitten tulee Skipper Road ja oikealla. Loistava. Mitä vi... Mitä? Joo, pysyhän nyt roskapönttö housuissas, okei? Okay? Hetkinen, toi pääsee luuttaamaan. Mä haluun sen. Give me that good shit. Näyttää jotain lootboxia. Täällä on pakko olla jotain. Niinku in-game lootboxi. Sieltä tulee joku rare hattu tälle.
Nythän muuten on puhetta siitä, että Sony, Nintendo ja Microsoft alkaa ajamaan semmoista asiaa eteenpäin, että kaikkien näiden in-game lootboxien ne prosentit pitäisi tuoda julki. Se ei kyllä ole mikään ratkaisu niiden syöpälaatikoiden suhteen, mutta on se niinku askel oikeaan suuntaan tietyllä tavalla. Jos pikkuhiljaa vaan alkaisi saamaan sitä niiden pantaa vähän kireemmälle. Mä itse asiassa haluan käydä katsoa mitä tuolla on. Koska luutti on aina luuttia. Ups! Miten niin tosta ei pääse ali? Täh! Come on! Ja miksi noi kalat edes roikkuu tossa? Noi näyttää mäden niinku... No okei, itse asiassa välttämättä ei oo mätiä, mutta tulkaa nyt joku korjaamaan ne pois. Pistäkää ne edes tohon nuotion päälle, niin saatais joskus niinku syömäkelpoisia niistä. Mitäs meillä täällä on? Okei, no vihollisia, selvä. Stygianeita. Fuck you. Sentään tää revolveri pudottaa noi tosi nopeasti. Hitto, mä katson, mä sain kollateralli, mut ei ihan. Okei, run, run, run. Missä? Osuu. Hitto, meinaan on nähäis. Se skilli, että laittaa ansoja nopeammin, olisi kans kyllä oikeasti ihan hyödylli. Me saatais näistä ansoista paljon kätevämpiä niin kuin näissä suorissa taisteluissa. Ah, hei! Lopeta sylkeminen! Ai, se nousi ylös toi yksi vielä. Se vaan stunnaantui. Wow! Pääkoppa alkaa vähän kiristämä. Aivot turpo. Juman kautta, miten kestäviä. Joo, muuten, tsekatkaa. Mä nyt vasta silleen niin sisäisesti, mikä tossa hirviössä on vialla. Se on ylätorso, mikä on, minkä pää on haljennut ja sen elimet sun muut pullahtanut pihalle. Okei, no haulikko on tyhjä. Voidaan craftaa silleen lisää kuteikot. Katsotaan eka, että mitä täältä löytyy. Can't carry anymore. Toi on medkitti, niin käytetään tää. Yes. Taas yksi pienen löyhken ja vesivahinkojen riivaama talo. Jollakin on nähtävästi jäänyt kalan suolistus vähän puolitiehen. Tai perkaaminen. Mä ripustan ne tähän kylpyommeen päälle ja tökkään siihen reijän ja sitten ootan vuoden, että se vuotaa kuiviin. Mä katsoin, että tossa roikkuu jotain pelottavaa, mutta se olikin vaan tommonen haamulakana. Wää! Käännyt aina seinän niin käännyt kulman ympäri ja odotat aina pahinta. Silleen sä säikähät joka kerta. Inventoria. Pari kutia vaan. No hyvä, nyt voidaan sitten luuttaillakin. Pistolraundeja, hyvä. Tonne ei pääse. Joku selvästikin halunnut pitää noi wild beastit poissa sieltä. Ei näytä olevan täällä mitään muuta. Tossa on kaappi. Oh hei muuten, Amerikassahan oli taas nyt vaihteeksi sitten pari tämmöistä ammuskelua. Niin Walmart otti tosi semmoisen, Walmart teki niinku yhteisen hyvän vuoksi aika ison uhrauksen. Walmartti lakkas näyttämästä väkivaltaisten videopelien trailereita heidän kaupoissaan. Tosin edelleenkin ihan siis sipulipussien ja omenoiden vierestä voit ostaa itsellesi Walmartista rynnäkkökivääriä ja muita aseita. Ai että, onneksi meillä on Walmart. Tekee asioita, millä on niinku merkitystä ja ne on tärkeitä. Oikeastihan ne teki ton ihan sen takia, että ne saa hyvä poikapisteitä siitä ja parin kuukauden päästä ne näyttää ne trailereita taas. Ne haluaa vaan näyttää kaiken maailman boomereille ja muille vanhuksille, että kato, kyllä, väkivaltaiset videopelit. Otettiin niitten trailerit pois. Nyt kouluammuskelut ja muut on ratkaistu. Niitä ei tapahdu Amerikassa enää, koska Walmart otti mainokset pois. Hei ihmiset, ja vaan läpikulkumatkalla, mikäs sua vaivaa? Olisiko vähän koomista, jos toi naru nyt katkeisi? Tuutko pois siitä alta? Tää on itse sen verran hauska, että mä otan kuvan tästä. Absolute perfection. Hei, mikäs? Onks tää ensiaputeltta? Halojaa? Ei siellä oo mitään, tää on huijausta. Täh. Okei, no jossakin tässä nyt on se Glassworks. Ettei olisi juurikin tämä. Hetkinen. Mä kävin siellä eilen. Oottakees, oottakees. Se on täällä. Tossa noin. No merkki ovessa. Sisään vaan. Oho, no hei!
Ootko Bethany nähnyt? Sen pitäisi olla täällä. Fuck, ohi. Hyvä. Lataan nyt. Nää stygianit on alkanut olla vittumaisia viime aikoina, ne väistelee enemmän. Ne mun mielestä ei ollut noin aktiivisia. Kato, ne hyppää tolleen sivuun. Hyvä, ne onneksi ei kestä paljon. Siis sehän se pelottava olisi, jos nää alkaisi jotenkin mutatoitumaan pitkin peliä. Näistä vihollisista tulisi silleen, että niistä tulee pelottavimpia, isompia, kestävimpiä, ja ne kehittyy. Looks like this workbench was used for making frames. Okei, joo. Tätä työpöytää saatettiin myöskin käyttää Five Nights at Freddy's -leikissä, koska haha, tuuletin. Onko tämä FNAF-viittaus minun veljeni? Mitäs täältä löytyy? Gunpowder shell casings. Tosi hyvä. Särkyvää. Oho! Voi että! Toivottavasti en vahingossa kaadu tähän ja joku laittaa ton hihnan päälle ja mä sitten menen tonne uuniin, enkä pääse pois ja kuolen. Haha, se olisi tosi hassua. Tietysti jos sä keitätte kahvia, niin heti kun se on valmis siellä pannussa ja te sammutatte sen, niin että se ei ala ns. Painumaa pohjaa tai palaamaa pohjaa, niin kun se kahvi jäähtyy, sen voi mikrottaa ilman, että se maistuu aivan paskalle. Nyt te tein semmosen pro gamer movin. Hei! Siellä on väkeä. A human face. Hold up, I'll unlock the door. Onpas kuuluva ääni. Ihan kuin toi ovi olisi huutanut mulle. Hello. I don't know who you are, but boy, am I glad to see a human face. What you doing here? Etsimässä naista, luisevaa hullun näköistä naista, millä on peili. I'm looking for someone. An old woman with a mirror. Have you seen her? Huh? Oh, I mean, yeah, there's old Bethany. She comes here pretty often. Brings us food, blankets. You know each other? Not yet. I'd like to meet her, though. You know where she is? Yeah, it ain't good news. Bethany was in the storeroom when the wild beasts came. She locked herself in. I got a spare key, but... Mutta mitä? But there's a catch. Am I right? Yeah. We wounded one of them, but he's too tough. He's right outside the storeroom. She can't get out. We gotta get in there. We'll starve without those supplies. I don't think we can take him, though. I hope Bethany's all right. Niin Bethany on auttanut näitä tyyppejä täällä. No, accept. Okay. Meidän pitää löytää se. See you soon. Olemme tapettu niitä ennenkin. The thing in the basement. Onks teillä mitään? This used to be an okay place to live. Mm-hmm. Testimony duly noted. Peilejä. Nice work. It looks like the craftsman's gone out of business, though. Too bad. Joo, en tiedä, onks porukalla kuinka älyttömän iso tarve peileille tällä hetkellä. Niillä saattaa olla ehkä muuta ajateltava. Who knew that so much planning went into mirrors? En ole itse asiassa koskaan, mun pitäisi varmaan katsoa joku video. Teette kun on niitä videoita, että how is it made, ne näyttää mitenkä jotain asioita tehdään, kun ne menee liukuihin ja sun muita. Mä en ihan tiedä, miten peilejä tehdään. Voisi tsekata tämän session jälkeen. Do all mirror makers look this shifty? Tiettekö, mä veikkaan, että tää on viittaus Witcher 3. Gunther Odim, the Mirror Man. Te, ketkä olette sitä peliä pelannut, niin varmasti tiedätte, että kenestä puhun. Siis ihan yhdennäköisyys on aika överi mun mielestä. Jopa toi asento, miten se pitää tuot pääkallo. Tosin, en mä tiedä, ehkä se, en nyt tiedä pitääkö paikkansa, mutta tyyppi, joka on helvetin hyvä tekemään peilejä, niin jotenkin siihen voisi yhdistää sen, että se on tietyllä tavalla vähän, niin kuin siinä on jotain mysteeristä sellaisessa, jos jonkun intohimo on peilien tekeminen. Some sort of treatment solution. It must be what they use to turn glass panes into mirrors. Aha, voiko sitä ottaa huikan? Hörps. Pitää itse käydä hakemassa lisää kahvia kohta. No niin, missä se hirvi on? Give monster, please. Mitäs täällä on? Peili. Voidaan tehdä lisää kuteja. Hitto, mehän poltettiin
meidän ammusvarasto aika nopeasti. Noin, hyvä. Se katsotaan, että kaikki on vaan ladattu oikein. Juu, tosta vielä sinne niin. Näissä vipukiväärissä ja vipuhaulikoissa on sitä jotain. Toi tommonen, kun sä, miten sä teet ranneliikkeellä sen, niin se on hunaja. Won't budge, sä just avasit. Oh shit, toi on tommonen illuusiopaska. Kun on taistelussa, niin sä et voi käyttää sitä sun third eyeta. Niin noi näkymättömät tyypit, niin sä et saa niitä näkyviin. Niin kuin, okei, nyt te voi, mutta jos mä menen tänne taisteluun. Katsotaas, niin se ottaa sen pois. Pitää vaan paikallistaa ne tälleen manuaalisesti. Vähän niinku pelais Halo Multiplayeria ja jollakin on se näkymättömyysjuttu. Näet vaan sen pienen väräilyn siellä. Kyllä, Sinking City ja Halo, melkein sama peli. Kelatkaa, kun tässä sais sen Energy Swordi. Päivittää tällä Lapion tappiin, niin se on vaan semmonen... Pystyt one-shottaamaan kaikki sillä lungeamaan pitkin kenttään niinku Commando MP2. Mitä? Mikäs toi oli? Okei. Okay. Bethany! The door won't budge. Won't budge. Ah niin, ne antaa mulle sen avaimen, kun mä tapoin ton. Let's go, let's go. Noniin, problem solved. Killed the monster. Yes! Oh yeah, I heard the ruckus from up here. Great Uncle job, Ruckus. Mister. Here's the key. Take anything you need and please make sure Bethany is all right. Totta kai. Totta kai, siitä sen takia me tänne tultiin. Tultiin vaan tsekkaamaan, onko se ok. Da-da-da-da-da. Joo. No tää ei oo yhtään sus. Ei yhtä. Someone's been stocking up. Joo. Search warrant. Warrant to enter and search the premises of the Randall Glassworks, Salvation Harbor 2. Investigate recurring complaints of suspicious activity at night. Interrogate the suspect Gunter Randall. Mitä outoa peilitehtaassa tapahtuu? Tää no ei ehkä edes tehdas, lähinnä peilipaja. Randall's diary. Never thought this city would surprise me, but Francis Throckmorton did just that, clearing the way for his preferred heir by getting rid of the other. The man honestly believes he did his son a favor by stuffing him in the mirror ways. Didn't want to kill him. As if that's any worse than what he did. Me, I'm just happy to share what I know. Should Francis want to bring his son back, hopefully he can find the kid a new body to live in. I'm done with this wretched city. Time to move somewhere warmer. Okei, Randall otti ja lähti. Niin, no, mitä epäilyttävää täällä voisi olla tapahtunut, jos itse asiassa mirror ways on joku juttu? Jos täällä on tehty jotain rituaaleja yöllä, niin ja täältä on kuulunut jotain unkabunkaa välillä, niin ehkä sitten naapurit on ollut silleen, että mitä? Mitä se tekee? Jos tää Randall on nähnyt tai itse tehnyt enemmän näitä tällaisia mirror way -rituaaleja. Mutta niistä selviää kohta pikkasen lisää. Hei, hallusinaatio. Tässä on kirja. Aha, kuka se siinä kannessa on? No sehän on lonkeroparta itse. That's a thick book. That can have to be someone's life's work. Extra thick! Mirror ways. Katsotaas. These mirror ways are cold, alien and hostile environments that warp and defy the world they reflect. Souls and minds pass through them disembodied, and should one be trapped there, they make for agonizing, inescapable prisons. To extract the trapped soul, a practitioner will need a valid repository for it. But be aware, once the soul has been extracted, its prison seldom survives. Eli, niin kuin tästäkin selvis, ja niin kuin me silloin ajateltiin, niin toi... Ota, katsotaan tää vielä. His house? Randall's house! Hold on, Hammond. We're almost there. Eli jos Bethany... Wow. Selvästikin panta pään ympärillä vähän kiristyy tän informaation takia. Mitä? Mikä toi on? Mitä? Mikä? Tuommoista mä en olekaan ennen nähnyt. Tuommoisen hallusinaation mukana tullut luuttilaatikko.
Okei. No, anyway, niin kuin aikaisemmassa sessiossa puhuttiin ja mietittiin, niin toi se Francis, siis se, selvästi se, sillä oli se poika Hammond tämän Bethanyn kanssa, ja sen sijaan, että se olisi tappanut sen, niin se tunki sen Mirrorwayhin. Elikkä sen sielu on nyt jumissa jossakin maailmassa, mikä on kieroutunut kieroutunut vino ja sellainen paha, ikävä versio meidän maailmasta. Ja etenkin, jos on tehty täällä Oakmontissa, niin en oikein haluaisi kuvitella, että minkälainen paikka se on. Tosin silloinhan tämä Oakmontti ei vielä ollut ihan kamalassa kunnossa. Kait. Ei ole ihan suoranaisesti nähty, että minkälainen paikka tämä ennen oli. Mutta jos se sielu on siellä peilimaailmassa, ja sen ruumis jäi tänne, ja se on se, mikä sitten haudattiin. Elikkä ei veikattu ainakaan hirveän vinoa. Mutta tässä vaiheessa sitten on yksi pien kommervenkki, minkä just eilen, kun mä silleen hätäseen tätä kuvasin ja pelasin, niin mitä mä en hokannut tehdä. Tällä hetkellä, kun me nyt ollaan huomattu, että kyseessä on, että se Hammond on pistetty peiliin, me ollaan etsimässä tämmöistä outoa selvästikin, siis peiliä, missä on joku jumissa, joku on siellä sisällä. Elikkä Bethany ei olekaan siinä mielessä hullu, että se vaan puhuu randomisti peilille, se Hammond oikeasti on siellä. Oletettavasti tässä vaiheessa. Me voitais käydä juttelemassa Robertille nyt. Mirror Ways, Randall's Diary, Search Warrant. So a gate is cracked now, but at least I know where Bethany is gone. The Mirror Maker's house. All the while she was talking to a Hammond. Tuossa ei sanota sitä, mutta me voidaan mennä juttelemaan Robertille nyt. Ja se kannattaa todellakin tehdä. Mä eilen sen missasin ja siitä jäi hyvin hyvin huono fiilis mulle. Niin nyt lähetään. Löydettäisiköhän me fast travel pointin tästä, niin me päästäis vaan suoraan sinne. Mä koitan löytää fast travel pointin tästä. No niin, siinä! On kieltämättä vähän köyhemmän näköinen kaupungin osa, mutta sentään niillä on puhelimia täällä. Noin, tosta ja sitten vaan Robertin kämpille kertomaan, että hei, by the way, oliko sul veli joskus? Ootko tietoinen? Ja tää peili on vähän suspicious, voitko kertoa, että miksi sä haluut sen? Koska tällä hetkellä hän oikeastaan semmoinen ainoa niin kuin syy, miksi se haluu sen, on se, että keräilyesine. Aha, haluaisin tämän minun in my study. Joku spämmii mulle Steamissa taas. Noin, onneksi nyt sentään, mulla oli Steam nyt sentään äänettömällä, niin se ei ollut silleen bling bling bling. Miettikää, kun pelit, tämmönen kauhupeli, mikä käyttää erilaisia sanity-efektejä, niin siellä olisi joku, siis tää sopisi tyyliin Eternal Darknessiin, mutta siinä olisi joku ääni, mikä muistuttaa jotakin yleistä viestiä, tai just vaikka Steamin viestiä tai Facebookin viestiä, ja sä alkaisit kuulemaan semmosia, se heittäisi sut ihan out of the loop. Kerrohan nyt sit peilistä meille. Found a disturbing book, Mr. Throgmorton, on mirrors. It spoke of imprisoned souls on a level with me. What is it you're after? I suppose there's no point in being coy. I have learned that I once had a brother, Hammond. My father robbed me of him. Hammond is inside the mirror, trapped by sorcery. My father's doing. Why, I cannot guess. But he is a Throgmorton. He must be saved. Okei. Okay. Selvä. Joo, en kysele enempää. Se on siinä. Ah, shit. Puhelin soi. Nyt mä oon suosittu mies tänä. Hyvää mikrokahvia. Noniin, homma jatkuu. Pääsenkö läpi, uljaat vartijat, Obunga ja Bobonga? Mulla on mun pää vielä, nähtävästi. Ne on tyytyväisiä mun toimintaa so far. Joo, töistä soitettiin. Pitää tälleen vapaa päivänä vähän antaa pro gamer tips and tricks sinne. No niin, hyvä. Nyt me sitten tietää, mikä Robertin osuus tässä pelissä on, niin meidän päätösten teko pitäisi olla pikkasen selkeämpää. Mutta meidän pitää nyt selvittää, missä Randall asuu. No mitäs me saatiin siitä? Me saatiin search warrant. Elikkä toisin sanoen, mennään poliisiasemalle ja mennään tonkimaan niiden homeisia papereita, ja katsotaan, jos me löytää sieltä, missä Randall on. Koska jos Randallia varten on tehty etsintä, tommonen, tai tämmönen etsintälupa, tunkeutumislupa, kodin rikkomislupa,
niin varmasti niillä on sitten siellä yksi tai kaksi spro-faktaa siitä ylhäällä. Missä helvetissä se poliisiasema nyt oikein oli? Se on tossa. Pane noin. Tuommoinen pien reissu, niin mennään sekin fast travelillä, koska lazy as fuck.